No niin, Laitsin päävalmentaja Perttu Hyttinen, voittotaskussa final score 47-18. Miten meni kotijoukkueella tällä kertaa? Hyvin se meni. Tehtiin se mitä haluttiinkin tehdä. Pientä petrattavaa jäi tuohon toiselle puoliajalle varsinkin. Puolustuksella muutama todella turha rangaistus. Hyökkäyksellä muutama pallon pudotus, mitä ei olisi tarvinnut tulla. Muuten tyytyväinen. Joo, ja nythän meillä oli ensimmäinen peli tässä, missä pelirakenteella pelasi nyt sitten Aku Uotila numero 88. Osman Alkupäisi ei ollut kokoonpanossa. Myöskin heitettiin. Mitä tykkäsit pelirakentajan otteesta tässä matsissa? Tykkäsin. Linja teki myös aika helpoksi pelirakentajan juoksut. Ja muutenkin juoksupeli toimi, niin se helpotti pelirakentajaa todella paljon. Heittoja, mitä muutamia saatiin perille. Hyvä. Mutta pientä, niin kuin sanoit, ensimmäinen peli parannettavaa jäi. Heittopeli varsinkin. Joo. No sitten kysyisin tästä puolustuspelistä. Että ekassa pelissähän puolustus oli aikamoista reikäjuustoa. Ja tietenkin silloin vastassakin oli ihan varmaan sarjan paras hyökkäys, näin voidaan sanoa. Että Eagles on laittanut joka pelissä kovat lukemat tauluun. Yli 40 pistettä joka peli. Mutta nyt on kuitenkin Coach Johnsonin ja Coach Klemmerin johdolla sitten päästy harjoittelemaan sitä hommaa. Niin mitä sanoisit puolustuksen otteista? Onko havaittavissa sellaista pientä ryhdistäytymistä? On todellakin havaittavissa. Eli sanoin, 2 jenkkivalmentajaa, todella paljon tullut ryhtiä. Ja nyt siellä alkaa lisäksi näkyä mahtavasti tämmöinen joukkuehenki. Kaikki haluaa tehdä taklauksia, kaikki haluaa tehdä peliä. Pieniä virheitä, niin kuin nyt tosiaan kuuluu, mikä korjataan, niin meillä on kohta jopa tämän sarjan, uskalla sanoa, parhaimpia puolustuksia. Joo, kiitos. No niin, Aku Uotila, pelirakentaja numero 88. Ensimmäinen pelirakentajana nyt sitten plakkarissa ja voitto tuli. Menikö matsi sillä tavalla niin kuin ajattelit, että se menee? No ei oikeastaan, että se meni paljon paremmin kuin ajattelin, että meillä oli vähän ongelmia torstaina ajoitusta ja kaiken muun kanssa, että kaverit unohteli pelejä ja mullakin oli vähän hankaluuksia, vaan tänään varsinkin eka puoli aika niin aika pitkälti virheettömästi meni ihan pikkujuttuja, mutta tosi hyvin meni eka puolikas varsinkin. Joo, ja heitit ottelussa 2 touchdownia, jos olen nyt ihan oikeassa. Joo, 2. 2 ja niin muutenkin heittäjä napsahteli ihan paikalleen. Ja tietenkin totta kai tiedetään, että Otman Alkupäisi nyt on tietysti heittopelissä aikamoinen talentti, mutta näköjään numero 88 pystyy sitä palloa linkoamaan. Mitä sanoisit meidän laitahyökkääjien toiminnasta nyt sitten tässä ottelussa? Todella hyvä, että he auttavat minua paljon siinä heittopelissä, että positiivinen yllätys oli itsellekin omat heitot, mutta laitahyökkääjät teki vielä jaarteja catchin jälkeen ja otti mitä oli otettavissa. Hyvää työtä. No nythän on semmoinen tilanne, että Northern Lights on nyt sitten tappioton 3 kierroksen jälkeen. Tämmöistähän ei ole Oulussa muutaman vuoteen nähty, että viimeksi vuonna 2009 on aloitettu 3-0. Mitenkä nyt sitten huolehditaan siitä, että tämä voittoputki myöskin pysyy käynnissä seuraavan kerran, kun vastaan tulee Malmi Blaze? Meidän pitää jatkaa töiden tekemistä. Meillä on hyviä jaksoja nyt ollut viime aikoina, ollaan tehty hyviä hommia. Ja nyt varsinkin kun on bye-viikko, niin homma ei saa löystyä, vaan meidän pitää jatkaa joka päivä hyvää duunia ja kehittymistä, virheet pois ja sieltä se tulee. No, kiitoksia. Kiitos. So Coach Joost. Offensive coordinator. Thank you, and thank you for coming to Oulu. Good weather. So it was a hard-fought game. You scored some touchdowns. We scored some touchdowns. So what did you think about your team? Did you do well in this game? Today is a long trip, quite expensive for us. At least half the guys were not on the bus, even in Finland. A third of us were injured. Most of the main starting positions were not filled as starters, so third string QB, I don't know, maybe fourth running back. Hard game. On no coaches, basically. I'm the only guy on the sideline, and then one girlfriend. So a really hard game on basically the hardest game I ever had. Also, the weather today was really beautiful. Okay, but you still got 3 touchdowns, so that was nice. For us right now, the offense is really struggling because all of the injuries and
army conscription and work and other related stuff. So, like, the defense has always been our strong part, starting from the Tallinn Storm years when we played in the second division in Finland. The defense has always been good. Last year we had an American coach for 12 months who really took our defensive play to the next level. And that's why I think that we can spare some good guys to put also on offense. So that's why we got the game going. Okay, but hey, it's a long season. You still have how many games? 6 or 7? 6 games left? 6 away games. Oh, yeah. But at least most of them are in southern part. Yeah. It's a huge difference because yesterday we basically started 1 p.m. and we arrived here 6 a.m. So we saw your party people on the streets still partying, and we were like, is there any burger places open? I haven't slept for 30 hours, I think. I was driving, I'm gonna drive back. No! So it's a interesting weekend. Okay, well, thank you. You're certainly a tough guy. Thank you. Yeah. Thank you. Thanks for having us. Okay, thanks.